Kouvolalle vastaan. Voit koittaa niin sanotusti jalkoja juosta ukilta alta. Ukissa on pari viime vuotta ollut aihetta iloon. Se paluu liigakartalle oli aikamoista tarpomista noin alkuun, mutta nyt parin viime kauden osalta joukkue on puolivälieräpaikan ja ylemmässäkin loppusarjassa päässyt pelaamaan ja puolivälieräpaikan sitten lunastanut, ja tälle kaudelle tavoite on ihan mitalipeleissä saakka. Kuula ilmaan ja pallo Bojan Sarsevicin käsiin, jolla alkaa tänään peräti 20. kausi Korisliigaa. Tätä puolustamassa juuri Kouvosta esiin nostettu Brandon Stroud. Tämä tilanne vaihdetaan, niin korin alla Aalto rullaa ja Aalto loppuun asti. Stroud virheessä. Nikolaas Jannirisin pilli soi ja mahdollisuus 3 pisteen suoritukseen. Siinä oli sellainen tervetuloa Korisliigaan hetki Brandon Stroudille. Toki sinne harkkapelejä on mies 3 vai 4 jo pelannut, mutta nyt ensimmäistä kertaa näkee tietokoneen nimeltä Bojan kentällä. Bojan taas silmät meni kulmaan ja pallo meni rullaavalle Aallolle aika lailla siihen optimaaliseen paikkaan, ja näin ollen Korihait 0-3 johdossa. Stroud tuo pallon ylös, Planutis vastassa ja Planutis jää kyllä aikas alla seisoville jaloille. Kouvolta hyvä pallon liike, Limper tarjoili vielä ekstra passia ja Roger McFarlane pistää myös Kouvot taululle. Ja hyvin on juossut kenttää Kouvot siellä Aalto korin alla ja hänet torjuu Rasmus Limperi. McFarlane toiseen suuntaan. Sitten puolustaa Jalen Jackson, korin alla Härsilä hyvässä asemassa, mutta häneltä pallon rosvoaa Ville Tahvanainen. Tahvanaisen siirtymä kolmonen ei tulosta tuota, Kristeri ensimmäisenä pallossa. Taitaa olla heitto kellon kanssa vähän ongelmia ja niin onkin. Siinä jostain syystä kello ei vissiin alun alkaenkaan lähtenyt liikenteeseen tuon nopean aikana. Hyviä korinallusasemia ainakin molemmille puolille tullut tässä ihan ottelun alkuvaiheessa. Tätä tullaan näkemään Kouvolassa tällä kaudella, että se pallonhallinta ei kestä 24 sekuntia, vaan todennäköisemmin vikkelämpää kyytiä kuula ilmaan lähtee. Ja Stroud otettiin vaihtoon ilmeisesti joku 3 siellä, ja näin ollen Tobias Rottegård numero 8 kentän puolelle. Kouvot tarjoilee tällaista 1-3-1 paikkapuolustusta. Härsilä näyttäytyy kovasti sisään, koitetaan pelata, mutta Rottegård käsineen välissä ennen kuin pallo Aaltoa tavoittaa. Härsilä kolmonen. Ja pelkkää sukkaa. Tämä oli jo harjoituspelissä sellainen elementti, jota en itse muistanut Tuukka Härsilän pelissä olevan, eli erinomaisesti on mies 3 pisteen heittoja koko syksyn tarjoillut. Siinä Fairland roikkuu Aallon olkapäässä ja siitä vihelletään virhe. Siinä on Kouvoilla aikamoinen sarka kynnettäväksi, kun jykevä Mikael Aalto ottaa koko 208 korkean vartensa ja muutaman kilonsa kanssa asemaa korin alla. Jälleen on Lindberg aika lailla alalauteella istuskelemassa, kun Aalto heittää löylyä sieltä törmäyskaaren sisäpuolelta. Korihait 1 pisteen päähän. Tahvanainen loistavasti kestää kyydissä, syöttö Lindbergille ja Sarcevic viistää. Korihait juoksee, Jackson mukana. Jackson tarjoili vielä Sarcevicille ja Korihait johtoon. Härsilä. Aalto tätä vastassa. Haluaako Härsilä haastaa? Kyllä haluaa. Kalastelee siitä virheen ja matkaa oletan vapaa heitto viivalle. Katsotaan vielä Jannirisin näyttö. Kyllä siellä 2 sormea pystyyn nostetaan sen merkiksi, että heittotilanteessa oltiin. Siinä ehkä nyt hyvä esimerkki siitä, mitä Kouvo-peli tällä kaudella tulee olemaan. Eli vaikka Korihait pääsi nopeaan juoksemaan ja Kouvot niin sanotusti otti pallon sukasta, niin siitäkin huolimatta Kouvot kun nopeasti tuo palloa ylös ja löysi siitä mismatchin Mikkelä Härsilä vastaan kokeneempi jalkainen Aalto, niin heti mentiin sitä kohden. Härsilän ensimmäinen osuma. Tuukka Härsilä Lapuan kuninkaallisten kobrien kasvattaja. Viimeisimmät 4 vuotta kuitenkin meni Helsingissä sekä HPA:n että Seagulls kautta Hesan Namikan riveissä. Sarcevic sisään hyvin tekee Aalto tietä korin alle ja Aalto lopulta pääsee nostelemaan palloa pussiin. Ja Aalto peruuttaa raakasti Rottegårdin sukan alle ja sen jälkeen vapautuu itse ja pistää pallon pussiin. Kristeri vastassa Sarcevic. Tämä tilanne vaihdetaan. Jalen Jackson vastaa Kristeriä. Jalen Jackson hyvät kädet nappaa sitä pallon talteen. Planutis Sarcevicille.
Sarcevic koria kohti. Oho, leija pohi, mutta Bojan Hutin saa uusia tällä kertaa. Aivan ei 3 pisteen suoritukseen Bojan pysty. Minä hyppyyttää ensin Kristerin. Korjaa kontaktin talteen ja kyllä tämä sisään piti laittaa. Ensin missattu leijappi ja kyllä näitä and oneja yleensä on myös Bojan hoitanut loppuun saakka, mutta kyllä siinä vanha ketku on nyt pari kertaa jo tässä matsissa näyttänyt, mitenkä taito on edelleen tallella ja oveluutta vaan entistäkin enemmän, jos mahdollista on tähän soppaan tullut. 20. kausi siis Bojan Sarcevicilla. (8-11). Ja saman tien Kouot juoksee. Toisessa päässä Kristerin pistää ahtaalle jälleen Sarcevic. Stroud tuotu takaisin kentälle. Stroud pituelleen. Härsilän toinen yritys kaaren takaa. Ja toinen onnistuminen kaaren takaa. Peli tasan 11, kun alle 3 minuuttia pelattu, joten jos joku on ajatellut, että 0-0 pelataan, niin sitten on väärän pelin avannut. Tahvanainen hyppyyttää McFarlane ja sidestep 3. Ei, Stroud loistavaa työtä Aaltoa vastaan levypallossa. Sarcevic pysäyttämässä nopea. McFarlane saa kuitenkin hyökkäyksen pidettyä elossa. Syyllistyy kuitenkin askelrikkeeseen. Bobby Planutis ottaa hyvän aseman siinä paintillä ja siitä ei läpi mennä. Jalen Jackson. 5. kausi Korihaissa. Oota jälleen tätä 1-3-1 paikkaa. Aalto siellä paikan keskellä. Rottegård vastassa pallo Planutisille. Planutisi pysäyttää Stroud. Ja askelrike Bobby Planutis. Brandon Stroud siinä kuvissa. Teki KTP:tä vastaan viimeisimmässä harkkamatsissa 40 pinnaa. Nyt tekee 3 tällä heitollaan. Tosin näillä harkkakauden peleillä nyt ihan valtavaa painoarvoa ei tarvitse antaa tuossa ennen peliä. Esimerkiksi Mikael Aallon kanssa pitkän pätkän jutteli ja oltiin sitä mieltä, että ehkä jos harkkakaudella joku nuori on itse varma tai joku jenkki väärässä sarjassa, kun Aalto ei vielä ottaa siitä hyökkäyslevypallon talteen. Vähän korisliigan manageripisteitä siitä Myksun tilille. Niin tosiaan harkkakaudella, jos ei se kokeneempi nippu välttämättä ihan parasta vielä saa pöytään, niin ehkä siitä ei vielä kannata ylireagoida. Stroud saa sinne Jacksonin hyppäämään ja kalastaa tälle virheen. Oulta ensimmäistä kertaa tänään kentälle 53 Patrick Ehn ja Kristerin vaihtoon. Ivan Ivanovic on toistaiseksi luottanut omaan avausviisikkoonsa. Härsilä tavoittelee Rottegårdia, mutta pallo suoraan Tahvanaiselle. Aalto mukana, Tahvanainen roikkuu ja Tahvanainen viimeistelee. McFarlane toiseen suuntaan. Leipoo Planutisia vastaan ja pistää hyppyheiton pohjaan. Jackson. Pallo Aallolle. Stroud vastassa ja askelrike. Stroudilla asiaa ilmeisesti Aallolle siinä. Tätä olen pelaajapuolelta kuullut, että hänellä saattaa olla asiaa yhdelle sun toiselle henkilölle kentällä ja kentän ulkopuolella. Enkä sano, että se on mitenkään erityisen huono tai hyvä asia, mutta kannattaa seurailla, miten paljon eetosta ja paatosta koulujen numero 2 kentällä tulee ja kenen suuntaan. McFarlane. Häntä puolustaa Jackson. Sen jälkeen Jackson ryövää palloja ja epäurheilijamainen virhe. Siinä kokenut konna vie rookieta kouluun ja paria vapaaheittoa, kun Jalen Jackson menee heittämään, niin samaan aikaan koulujen apuvalmentaja Antti Hurri ottaa viisikkonsa koolle. Mikael Laihonen ensimmäistä kertaa tänään kentällä. Numero 16. Laihosella paidassa ja tuo hikipanta päällä ja sellaiset Teemu Knihtis-tason pensselit vielä nenän alla.
Jackson osuu molemmat. Alle 5 minuuttia peliä pelattu, 16-17 lukemat tulostaululle. Tää mennään kovaa. McFarlane vaihtoo numero 21 kentälle, eli Joel Toikka Kouvojen puolelta. Paikkapuolustusta edelleen Kouvo pelaa, kun se avaa sitten heittopaikkoja tälläkin kertaa Bojan Sarsevicille. Sarsevic haluaa rosvota pallon Eeniltä, En pitää kuitenkin välineestä huolta. Stroud haastaa koria kohti ja aika vikkelää kyytiä niin kuin Brandon Stroud menee siitä ohi Bojanin, ohi Laihosen, ohi Nuuttisiin ja viimeistelee 2 pinnaa vasurillaan. Bojan vastaan Een ja korkealla kaarella Bojan pistää 2 pussiin. On muuten tullut myös Bojan pelaamaan ja jälleen juostaan sukasta Rootegård. Pallo kiertoo, Stroud koria kohti. Stroud 2 pistettä. Tahvanainen. Pallo Jacksonille, mutta Jacksonilla kantapää viivan päälle ja Jannidisin pilli vislaa. Joni Herrala ensimmäistä kertaa tänään tulossa kentälle. Hän ottaa Ville Tahvanaisen paikan. Tahvanainen 2 minuuttia ensimmäiseen 5 minuutin stinttiinsä. Teemu Kristeri puolestaan Kouvolta Rootegårdin tilalle. Rootegårdin vaihdot toistaiseksi aika lyhyitä olleet. Hän tuli siis viimeisimpänä lisäyksenä Kouvo paitaan. Joel Toikka vastassa Sarsevic. Stroud ottaa 3. Kierrolta näyttää ja 1,5 pallon mittaa onkin kierro. Kouvo pientä koko kentän prässiäkin tässä on läpi ottelun toistaiseksi käyttänyt. Herrala. Staattista on nyt Korihailla, nyt löytyy kulmasta hyvä heittäjä Bobby Planutis ja Planutis 3. pohjaan. Kouvot jo toiseen suuntaan, Jackson lyö ovea kiinni Toikalta. Een. Tämä tilanne vaihdetaan. Een ahtaalla Jacksonin kanssa saa pallon kuitenkin pelattua Stroudille. Stroud tuplattuna, joku on auki. Laihonen käsineen välissä. Stroud koittaa sieltä heikolta puolelta löytää Een Lindberg duoa, mutta hyvät kädet Laihoselta. Ryan Karaki kentälle Korihaiden puolelta. Ja tuossa ennakkohaastattelussa Ivan Ivanovic lupaili heittovoimaa ja kokoaa 3. paikalle. Katsotaan miten Karakilla lähtee. Kristeri 3. pitkäksi menee. Pitkiä miehiä Korihaista siellä ensimmäisenä pallolla. Tämä Lindbergin kautta yli. Pääty katsoma protestoi, mutta ottaa huomioon, että Jannidis on koko lailla täydellisesti sijoittunut, niin ne varmastikin oikein meni. Karaki. Herrala. Laihonen skriinaamaan. Nyt Korinalla Laihonen vastaan Toikka. Karaki sinne palloa pelaa. Laihonen pehmeillä käsillä 2 pistettä. Stroud tuo pallon ylös. Ohi Sarsevicin, Bojan rikkoo. Kouvola joukkueen virheet jo täynnä. Tämä on Korihaille 3. joukkueen tilille. Roger McFarlane 2 virheellä, muuten ei kummempia mainittavia siellä, mutta tästä syystä McFarlane tosiaan penkin puolella oletan. Kristeri Stroudille. Toikka. Herrala lyö siinä suunnan pois. Stroud kulmaa. Rasmus Lindberg. 3. pitkäksi. Laihonen levy pallolle. Ja tippaa sen siitä Sarsevicille. Karaki. Hyvin tekee Laihonen tietä. Tämä oli Mikael Laihosen kori, vaikka hänelle siitä ei mitään merkatakaan. Hän laittaa niin sanotun poran päälle ja pistää avut syrjään. Stroud hyökkää koria kohti ja Bojan ottaa tästä puolustajan virheen. Se on Bojanille 2. nopeaan tahtiin. Kapteeni ei ole tässä pelissä vielä vaihdossa käynytkään, joten eiköhän se 10 olisi joka tapauksessa Bojanilla pelattuna, mikäli hänet penkille tuossa otetaan, mutta ilmeisemmin ei otetakaan vielä. Otetaanpa kuitenkin Ville Tahvanainen takaisin parketille. Myös Kouvot ottaa sieltä Stroudin ja Toikan vaihtopenkille ja nyt Roger McFarlane kentälle yhdessä Härsilä kanssa. McFarlane juuri pallossa.
Screen Lindbergillä, se avaa riittävästi tilaa heittoa varten, mutta nyt siinä vähän nukkuu levypallotilanteen Goraki ja Röttegård käy hakemassa irtopalan talteen. McFarlane haluaa hyökätä, ahdasta on, palloa ulos Lindbergille, kellossa 6, Kristeri, vastassa Tahvanainen, pulaa ilmaan. Kierroon menee selvästi ja Laihonen irtopalloon. 6 pisteen johto Korihailla ja pallon hallintakin tässä vielä herralla. Goraki Härsillä tätä puolustamassa. Goraki pyytää pikkiä, sen tulee Laihonen näyttämään, selkeästi lippaa korille. Härsillä roikkuu kädessä ja joukkuevirhe täynnä, joten Mikael Laihonen vapaa heitto viivalla. Tukka Härsillä siis Cobra kasvatti ja pääkaupunki seutulaistui tuon kauden 2021 jälkeen. HBAta ja Seagullsin ja Hesan Namikan projektia ja sitten Kouvolaan. Ehdottomasti sellainen pelaaja, jota Kouvolasta kannattaa pitää tarkasti silmällä. Tänäänkin jo 8 pinnaa tehtynä ensimmäiseen 10. En muista mikä miehen korisliigan ennätys on, mutta veikkaan, että se rikotaan tänään. Ja tulospalvelusta en aio vilkaista, koska tällä hetkellä en ole löytänyt rauhaani tulospalvelu-uudistuksen kanssa. Härsilä jälleen pistävässä kuulaa radalle ja miksei pistäisi? 11 kasassa jo numerolla 11. Ero 4, kun 2 minuuttia ensimmäistä 10 jäljellä. Herralla Gorakille. Röttegård laittaa käpälää tielle. Heitto lyhyt. Tahvanainen tippaa levypalloa, mutta pallo suoraan Kristerille. Kristeri hyvin pysäyttää tämän Ahvenjärvi. Röttegård. 3 points go to Norway, kuten Euroviisussa sanotaan. Kouvat tulee pisteen päähän, kun 1,5 minuuttia jäljellä. Tahvanainen viittelöi siellä Laihoselle, että anna screeni ja sehän sieltä annetaan. Ahvenjärvi katsoo sisään, Stroud pelaa yli tämän tilanteen ja ottaa riiston. Härsilä. Stroud. Vapari viivalle vie Brandon Stroudin tie, kun sinne Tahvanainen pikkusen kutittaa kainalosta. Ei ihan kauhean kauaa sitten. Korihaet oli 6 pinnaa keulilla ja pallokin oli heillä. Nyt ollaan tilanteessa, jossa Brandon Stroud voi viedä kotijoukkueen johtoon. Täällä tullaan näkemään muuten Kouvolassa veikkaan aikamoista rollercoasteria tällä kaudella tulostaulun osalta ja tullaan näkemään todella hurjia heilahteluja pelin sisällä sekä hyvässä että pahassa. Stroud osuu molemmilla. Kouvat johtaa pisteelle. Goraki. Herrala. Tahvanainen. Goraki. Laihonen screenaamaan. Tahvanainen metsästää kulmasta Ahvenjärveä, mutta hyvin käsineen välissä Brandon Stroud. Heittokelloon jää 7 sekuntia. Päätyraja avaa Herrala. Vaan kelle avaa. Goraki palloa hakemaan, mutta pelataankin sisään Laihoselle. Laihonen vapari viivalle. Onko Härsilä, joka tilanteesta virheen kuittaa? Kyllä vain, tämä on Lauri Jäämaan näyttö. Myös Jäämaasta huomasi muuten, että on kauden alkua odotettu, koska tuomareilla kun tämä alkulämmittelyn rutiini on, missä juoksennellaan sivurajaa pitkin ja hypitään, niin tuntuu, että Laurin pomppuun oli sellainen ylimääräinen 5 senttiä tullut viime kaudesta. Kyllä myös tuo harmaapaitainen joukkue on varmasti näitä matseja odottanut. Peli tasan 28. Molemmat sisään 5 pinnaa toistaiseksi Laihonen tehnyt. Jahas, sitten meikäläinen katselee tulostaulua ja Tobias Röttegård sivuraja avaamassa. Siellä joku ilmeisesti kävi välissä käsineen. Kristeri. Viimeinen minuutti. Lindberg. Stroud. Ottaa sellaisen hyppyheiton siinä sitten
Ei tulosta ja Laihonen levy palloon. Herrella toiseen suuntaan. Laittaa Herrellakin vauhtia kuulaan. Ai mikä passi! Upea passi oli Herralta ja Garacki korin alta 2 pistettä. Stroud. Röttegård. Hassuttaa Herrelan. Löytää korin alta vielä Kristerin. Sen jälkeen ekstra passia Kaarelta ja Tuukka Härsilä. Ensimmäinen missaus taitaa olla korin kolmoskaaren takaa Tuukka Härsilälle tänään. Peliä heittokellon ero alle sekunnin, joten tässä Uki käyttää kelloa loppuun. Joukkuevirheet ovat täynnä. Röttegård pallollista puolustamassa. Tahvanainen näyttää, että hän haluaa leipoa. Sitten mennään. Kalastaa vapareita, niitä ei vihelletä. Vielä on kellossa muutamat sekunnit. Härsilä juoksee. Pallo Kristerille. Sekunti aikaa. Kristeri katselee, kun Laihonen menee ohi. Rautaan jää. Kristeri kolmonen tuo vielä tupaan tuosta ja ensimmäinen kymppi olisi ollut tasan 31 ja ihan pieneen hetkeen näin isokorista kymppiä ei olla ainakaan ottelun alussa nähty. Se oli aika moista. Näitä heittomääriä en osaa suhteuttaa. Ei varsinaisia yllätyksiä, pieni Kouvola heittää ja iso Uki menee sisään. Korihait onnistunut sisältä hurjalla melkein 80% tehokkuudella, eli 10 onnistunutta 2 pisteen koria 13 yrityksestä. Kyllähän se vähän kertoo siitä, että siellä selvästi vahvempia on oltu kuin mustapaitainen kotijoukkue. Peli käyntiin toisenkin kympin osalta. Stroud, Lindberg, Kristeri, McFarlane ja Härsilä Kouvo viisikkona. Stroud leipoo, pistää sinne aallon luistimille. Heitto kuitenkin pielleen. Herralla levy pallossa. Lanutis, Herrala, Tahvanainen, Aalto ja Garacki viisikkona Korihailta. Herralan syöttö noin puoli tossun mittaa liian pitkä ja Aalto astuu viivan päälle. Stroud tuo pallon ylös. Stroud haluaa hyökätä. Härsilä levittelee käsiään siellä, että vapaana oltaisiin. Pallo kuitenkin Rasmus Lindbergille, jonka kolmonen rautaan. Garacki levy pallon. Garacki sisään. Aalto. Ja 2 pinnaa. Mikael Aalto juoksee loistavasti kenttää korilinjalla, kun hän voittaa juoksukilpailussa oman puolustajansa ja parkkeeraa sinne törmäyskaaren sisään, niin siihen vaatisi oikeastaan puoli Kouvolan joukkuetta, että hänet sieltä pois saataisiin. Aalto toistaiseksi 11 pinnaa tehnyt, tappaa torjunnan siinä ilmeisesti Planutis. Tahvanainen hyökkää ja Tahvanainen päättää. 2 korilla avannut Korihait toisen kympin. McFarlane. Vastassa Planutis. Lindberg. Pallo Härsilälle, joka hyökkää Garackia vastaan. Garacki hakkaa pallon käsistä. Sitten mennään. Tahvanainen. Planutis mukana. Bobby Planutis. 2 pistettä. 6-0 ranilla aloittaa Korihait toisen kympin. Ja Kouvola aika lisä. Korihait tänään siis liikkeellä ilman Sheriff Drummia, joka saadaan oletettavasti mukaan tuossa ensi viikolla. Nyt oikeastaan ei tullut edes katsottua, miten joukkueet seuraavaksi pelaavat. Kouvoilla vähän laajempi tuo sairas tupa sieltä uupuu toistaiseksi. Tai Bips, Arni Korkia tupa, Joona Heinonen, Lauri Liesmala ja unohdinkohan jonkun vielä. Jollain suhteellisen lyhyellä aikajänteellä pitäisi Kouvojen kai miehistöä takaisin saada kasaan. Ja niitä valkopaitoja iso kasa onkin. Korihan viisikko jatkaa samana. Kouvoilta taitaa tulla Röttegård Kristerin tilalle. Pallo Stroudilla. Vieras johto 9 pinnaa. Röttegård
Nopealla ekstrapassilla McFarlane vapaaseen kolmoseen, ei tulosta. Aalto levypalloon, saa siitä vähän Lindbergin käpälää ilmeisesti niskaansa. Aalto tuo itse pallon ylös. Luovuttaa Händering Gorakille, hyvä puolustus Lindbergille. On muuten Rasmus Lindbergille jonkun verrankin ollut hyviä puolustuksia tänään. Joten kesällä on ilmeisesti tehty muutakin kuin istuttu auringon alla. Pallon painetta tarjoilee Goraki ja Stroud rikottu pelaaja. Goraki 4 pinnaa toistaiseksi. Hänhän oli monelle vähän sellainen mysteeri, eikä tässä nyt varmaan mitään ihan loputtomia ylireagointia tarvitse tämänkään pelin perusteella tehdä, mutta heittovoimaa ja jos ei ole harkkakaudella heitto osunut, niin monihan oli jo lentolippuja tarjoamassa, mutta ainakin tänään mies on paikkansa pitänyt tällä aivan valtavalla otannalla. Kouvola edelleen kuivaa toisen kupin osalta. Goraki, Lanutis, Herrala. Ville Tahvanaisen kolmonen. Jaro menee. Hyvin hyppää Goraki levypallolle, mutta ei tarraa kuula kylkeen. Lindberg käsineen välissä sinne Ville Tahvanainen, mutta ei tulosta tästä. Siellä Brandon Stroud nojailee polviinsa puolessa kentässä. Ei lähtenyt lainkaan juoksemaan tähän hyökkäykseen mukaan, joku signaali on kai jostain. Alkaako ensimmäinen tosipeli jo vähän jalassa painamaan. Aika paljonhan Stroud on tänään tietysti saanut pelatakin. Sitä häneltä tietysti myös odotetaan. Krister. Röttegård kääntää. McFarlane. Kristeri, kellossa vielä 7 sekuntia. Sisällä Stroud pyytää palloa Bojania vastaan. Stroud, hyppyheitto lyhyeksi, levypallo Bojan. Upea passi Planutisille. Se tarjoilee vanha mestari Bojan Sarcevic. McFarlane. Kristeri. Bojan puolustaa. Röttegård. Ottaa kolmosen. Rautaa vain. Lindberg hyppää aallon takaa levypalloon, mutta tippaa pallon pääty katsomoon. Patrick Ehn Rasmus Lindbergin paikalle kentälle. Ovat pikku prässiä tarjoilee, mutta Tahvanainen tarjoaa Bojanille helpon syötön puoleen kenttään. Bojan. Aalto asettaa screeniä. Sen jälkeen mennään ja Planutis. Hieno leikkaus, ei kuitenkaan onnistu korin teossa. Planutis toinen yritys, ei silläkään vielä valmista ja irtopallo Stroud. On aika upeaa katsoa, kun siellä Aalto slippaa koria kohti, niin miten Bojan menee ikään kuin laivan perässä siinä. Upea syöttö, mutta Stroudilta Kristerille ei kuitenkaan osu nyt Kouvo kolmoset lainkaan. Niin mitenkään Bojan siinä huomaa, että mihin sitä tilaa oikein aukeaa. Että aika pieneenkin rakoseen Bojan siinä mahtuu. Nyt on sitten aallon virhe tässä. Stroud tulee Mikaelin kolaamaksi. Jos olisi kilpailu, kellä on pisimmät Mikaelit joukkueessa, niin väitän, että Korihait voi sijoittua ihan top 12 korisliassa. Laihosella se 202 mittaa ja Aallolla 208, joten pelkistä Mikaeleista saisi aika pitkän jonon tehtyä. Stroud. Lanutis vastas. Röttegård. Patrick Ehn kääntää pelin Härsillä hyvässä vauhdissa. Myös hädeheittoonsa tulee raudasta ulos. Kouvot ei ole 4 minuuttia tehnyt pistettäkään, eli aivan kuivaa koko toinen kymppi. Goraki ja Ehn estelee. Katsotaan siinä hyökkääjä virhettä, taitaa näyttää Arsenetovan vapaan käden käytöstä. Eipä siitä pallottomassa tilanteessa tämä virhe Mikael Laihoselle, eli meni meikäläiseltä ohi. Virhe oli Laihoselle vasta ensimmäinen. Röttegård. No niin, ei ole noiduttu tuokaan kori, kyllä sinne pallo vielä mahtuu, kun oikein homman hoitaa. 2 pinnaa Tobias Röttegård. Goraki Sarcevicille. Kristeri puolustaa, Laihonen käy screenin asettamassa.
Sen jälkeen slippaa korjaavat hyvin. Röttergård tulee riistoa hakemaan, mutta kun se ei riitä, jos sitä ei saa. Laihonen saa vielä kuulla vasurilla ilmaa, mutta ei tulosta. Sen jälkeen Kouot juoksee. Härsilä tavoittelee syötölle Röttergårdia, mutta käsineen välissä Raki. Laihonen loppuun asti. Ja sen jälkeen Kouvoille menetys. Härsilä tarjoilee Eenille vauhtiin, mutta aivan ei tule käypäiset käsiin. Ero 11. Ja Kouot ottaa tässä kohtaa ensimmäisen puolikkaan jälkimmäisen aikalisänsä. Kova on ollut koulu nyt kotijoukkueelle. Se oli tiedossa, että tai ainakin itse veikkailin, että silloin kun homma toimii ja vauhtia riittää ja joukkue osuu kolmosensa ja pääsee juoksemaan, niin näyttää nätille, mutta sitten kun ei kulje, niin tulee näyttämään muuten todella vaatimattomalle. Mutta tämä on aika lailla sellainen pensaa liekkeihin joukkue. Voisin kuvitella, että äkkiäkin voi homma toiseen suuntaan kääntyä, mutta tulostaulu tekee kyllä oikeutta tälle pelille, mitä tässä ollaan toistaiseksi nähty, eli onhan Korihaat selvästi parempi joukkue ollut tämän toisen kympin erityisesti. Kouvout ei ole tosiaan kuin tuon 1-2 pisteen korin tehnyt toisella kympillä. Rautaa toistuvasti ja sieltä niitä pisteitä lypsää. Kouvo viisikkona Stroud, Röttergård, McFarlane, Toikka ja Kristeri. Korihaelta Sarcevic, Jackson, Laihonen, Tahvanainen ja Planutis. On kyllä etenkin näin Ville Tahvanaisen kanssa laaja ja laadukas joukkue Korihaella kasassa. Kolmosta viskelee sinne Tahvanainen, mutta ei osu. Stroud kuulla liikkeeseen Toikalle. Kenttä halki, Kristeri, Röttergård auki, Kristeri hyökkää ja Kristeri hyökkää loppuun asti. Ero 9. Sarcevic. Jalen Jackson ottaa kolmosen. Ja pelkkää sukkaa. Ei oli siellä pari onnistunutta vaparia Jacksonilla ennen tätä jo. Ensimmäinen pelitilanne Kori Röttergårdin kolmonen. Sevi Villi McFarlane tuuppaa siitä Tahvanaisen syrjää ja katselee Tahvanainen siitä vielä jäämaan suuntaan, että eikö pilli vislaa, mutta ei vislaa. Kouvout kahta pinnaa rikkaampi. Jackson löytää Planutisin vapaana kulmassa. Ei Tahvanainen antaa takaisin äskeisestä, nyt tuuppaa Stroudia levypallotilanteessa sivuun ja tiedustelee siinä, että millä linjalla tänään oikein mennään. Korihailla tämän myötä joukkueen virheet täynnä. Kouvoilla ei vielä yhtään joukkue tilillä. Ei yhtään 3 virheen miestä, useammallakin 2 kappaletta kylläkin. Ivan Ivanovic käy suhteellisen kuumana siellä Jannilisin suuntaan ja haluaa vihellyksiä joukkueensa suuntaan. Röttergård Kristerille. Röttergårdin kolmonen. Etu rautaan. Jalen Jackson. Sarcevic. Vanha konna menee kalaan ja tämä särki sätkii vähän aikaa koukussa. Eli Teemu Kristeri kun tarjoaa käpälää eteen, niin voidaanhan saman tien käden läpi hyökkäämään. Röttergård huilii Stroud kentän puolelle. Myös Toikka huilii ja Härsilä hänen tilalleen. Herrala avaa sivurajaa. Herrala, Aalto, Jackson, Tahvanainen, Planutis. Vaaleana viisikkona. Jackson sisään. Lindberg tekee minkä voi. Aalto tekee mitä haluaa. Stroud. Kristeri. Hyvin pistää Tahvanainen oman asemansa edessä. Härsilän kolmonen. Terve! Ruukka Lapualta pistänyt jo 4 onnistunutta kolkkia. Hieno passi Planutisilta ja Joni Herrala purjehtii pohjaan saakka. McFarlane.
Risterille tämä peinttiä kohden ahdasta on. Kulmasta haetaan Härsilää, mutta Mikael Aallon pitkääkin pidemmät pioneerikädet tiellä. Lanutis kolmonen. Noin! 51 pinnaa Korihait 17 minuutin pelin jälkeen. Niin hetkinen, tosiaan tämähän oli se Kouvojen nyt toinen aikalisä, se ensimmäinen oli Korihaiden silloin ottama. Oletan minä, koska tuo äsken, tai se ensimmäinen toisella kympillä otettu aikalisä näytti niin sellaiselle hetkelle, että Kouvojenhan se pakko oli varmaan ottaa. Vaan yksi on joukosta poissa. Valtteri Pihlajamäki ei tänä päivänä ole nyt Korihaiden mukana, mutta tulee jatkossa kyllä olemaan hyvä näin. Itse odotin veli Pihlajamäen näkemistä kyllä sydän syrjälläni, mutta ilmeisesti toisenlaiset valmennustehtävät on Valtterilla tänään pitäneet miehen pois Kymenlaakson kauniista helmestä. Näiden joukkueiden osalta ehkä mainitsemisen arvoista se, että budjetin osalta, enhän näihin budjetteihin ilmoitettu ihan loputtomalla luottamuksella voi luottaa, koska jokainen varmaan ilmoittaa vähän omaan tyyliin, mutta illan kaksi joukkuetta ovat siellä ilmoitetun budjetin häntä päässä. Kouvoilla toisiksi pienin budjetti, ainoastaan Lahti alapuolella ja Korihait ilmoittanut kolmanneksi pienimmän budjetin tähän sarjaan, mutta tosiaan ei ole mitään kiveen kirjoitettua tekstiä tämä. Jotkut ilmoittaa kuluja eri tavalla, joillain siellä on sivukuluja ja asuntoja, autoja mukana ja joillain ei, joillain jotain työntekijöitä JNE. Mutta pelin puolella Rasmus Lindberg heitto hommissa, rauta soi, Lanutis levypalloon. Lindberg ja Laihonen juoksivat kilpaa toiseen päähän ja siellä Laihonen hyvän aseman jo saamassa ja Jackson hakee sellaista lobisyöttöä tuollaista kaarta sinne korin alle, mutta kun Laihonen onkin tulossa jo toiseen suuntaan, niin aivan ei nyt yhteinen sävel löydy. Stroudin kolmonen pitkä, Jackson levypalloon. Herrala katselee sisään Laihosen suuntaan. Jackson kääntää. Lanutis vastaan Röttigård. Jackson. Jälleen on katse sisään. Lanutis hyökkää. McFarlane ei anna tulla läpi. Jackson hakee korinalta Laihosta. Laihonen saa kun saakin pallon loppuhetkille ja nostaa pallon pussiin. Ja Stroudilla ilmeisesti vähän sutii tyhjää ja mies tipahtaa pakista pois. Härsilä kulmaan. Lindberg pitää alkaa jo osumaan hiljalleen. Härsilä vähän aikaa tontissa. Pääsee ylös, ei mitään vakavampaa. Siellä Goraki vapaalle Herralalle. Kulmassa Lanutis. Hyvä lähestyminen Röttigårdilla. Lanutis hyökkää. Härsilä hyppää ylöspäin ja ottaa siitä virheen. Tältä näyttää epäuskoinen mies. Käsiähän Tuukka liikutti kyllä eteenpäin siinä, mutta aika lailla raketin lailla ylöspäin mielestäni hyppäsi, mutta toisaalta minulla ei ole yhtään vihellettyä koripalloottelua ja illan oikeuden jakajillamme niitä on useampi kappale, joten uskon kyllä, vaikka Tuukka Härsilän hämmästys olikin todella vakuuttava. Ensimmäisellä Lanutis osui. Jälkimmäisellä myös. Lanutis vaihtoi ja Roni Ahvenjärvi kentän puolelle. Ahvenjärvi ja Herralla taitoivat olla ainoat kentällä käyneistä, joilla vielä ei pisteitä. Vierasjoukkueen toimesta siis McFarlane. Kolmonen kierros. Stroud nappaa hyökkäyslevypallon. Ei onnistu viimeistelemissään. Sen jälkeen se on Herrala, joka tippaa pallon yli päätyrajan. Kouvola yksi onnistunut kolkki tällä toisella kympillä ja heittoyrityksiä kuitenkin 12, joten aika karultahan se tällaisella näyttää. Stroud hyppyyttää Gorakia, hyppyyttää Laihosta ja sen jälkeen ylös nousee myös Lauri Jäämaan käsi kahden vapaaheiton merkiksi. Minuutti 34 meillä vielä ensimmäistä puolikasta jäljellä. Stroud toistaiseksi tämän myötä 10 pinnaa tehtynä.
Jälkimmäinen ohi. Garaki. Jalen Jackson. Laihonen painii kovaa korinalla Stroudia vastaan ja painii sen verran hyvin, että saa sieltä aseman napattua. Työntää väkisin Stroudin syrjään ja siitä virhe. Kolmas joukkuevirhe Kouvoille ja toinen henkilökohtainen Stroudille. Yksi Turun lahjoista koripalloilevalle Suomelle ja takaisin Suomen kentille jälleen Mikael Laihonen. En muista, joten veikkailenpa vaan ääneen, että oliko niin, että Laihonen sai Puolassa pelata jollain ja Hass molemmat ohi jollain riittävälle puolalaispassilla vai mitenkä nyt olikaan. Ja tästä syystä osin vietti pari vuotta Puolassa alasarjaa pelaten. Kristeri läksi kaudessa kuitenkin lähelle kotikontuja. 8 sekuntia kellossa, kun McFarlane leipoo Herrelaa vastaan. Olkapäällä tilaa, mutta ei auta. Kristeri tippaa pallon Rööttekordille. Viimeinen minuutti rullaa. Puolessa kentässä Lindberg. Stroud. Herrella vastaan. Okei, näin kaukaa. No joo. Ollaan etäisyyksillä. Heitetään vaan. Ero 14. Garaki. Hyökkää. Rööttekord. Kestääkö kyydissä? Virhe. Ainakin nimittäin tuo kameran puoleinen käsi oli aika lailla lanteella siihen tyyliin, mutta itse asiassa Tova viheltää siitä ihan handchecking virheen, eli käsille lyömisvirheen, tai kai sille joku härmäläinenkin nimi lienee. Meillä kansainvälisellä Kuusankoskella käytetään ihan tuota handchecking termiä. Irtopallo tarjolla ja McFarlane taistelee se vielä Laihosen reiden tai säären kautta yli päätyrajan. Laihonen ihan fiksusti siinä tiputtaa pallon omille jalan sijoilleen, eikä anna Kouvoille mahdollisuutta minkäänlaiseen nopean kaltaiseen, mitä joukkue on tykännyt viljellä. Jaahas. Stroudilta kuula tippuu väärälle puolelle viivaa. Hyvin pysyy Ahvenjärvi siinä etäisyyksillä ja Stroudia harmittaen. Jotain vielä. Jannidis käy penkillä, ilmeisesti kelloa ruuvataan eteenpäin tai jotain sinne päin nyt. Meni meikäläiseltä ohi. Päätelen siitä, että pelaavat viisikot ovat kentän puolella, niin ei oltu vielä aikalisällä, mutta nyt ollaan, kun siirrytään penkin puolelle. Siellä ukilaisten keskellä lämpäpaidassa numero 5 paidassaan Sheriff Drumme. Pohjoismainen Ruotsin poika. Jo nuorisomaajoukkueessa siellä ruuvannut ja pitkän pätkän Ruotsissa pelasi. Oliko nyt viime vai toissa kausi, kun Tyrinnön paidassa pelasi Seko Sylla-niminen kaveri, joka kesken kauden lähti, niin olivat Sheriff Drummehin kanssa sitten joukkuekavereita loppukauden ajan. Ehkä Uppsalan paidassa. Voi mennä pieleenkin. Muita olennaisia tietoja, mitä itselleni kaivelin esiin, niin Tovi Planutis tosiaan tuttu mies Lahdesta, mutta yliopistourallaan pelasi myös sellaisten korisliigapelureiden kanssa kuin Anthony Roberts, joka viime kaudella Hongassa tämä pomppu-ihme oli. Kyle Lofton puolestaan muutamia vuosia sitten Kouvo-paidassa, samassa yliopistossa ainakin yksi kausi Loftonin kanssa Planutisilla ja myös Jalen Pipkins, Salon Vilppaasta tuttu mies, on Planutisin kanssa kentän joskus jakanut. Joni Herrela katsotaan, jakaako palloa, jakaako kenttää vai jakaako oppia Rasmus Lindbergille. Hyvin pysyy Lindberg kyydissä, pallo Kaarelle. Ahvenjärvi, Jaron. Levypallo tarjolla, McFarlane hoitaa sen. Yksi pallohallinta tässä olisi. Haluaako Kouvot kuitenkin tehdä Kouvot juttuja? Ei halua.
Kyllä tässä viimeisen heiton Kouot on säästelemässä itselleen. Joukkueen virheet Korihalla täynnä. Raki puolustavana. Nyt häntä vaihtuu Herrahala puolustamaan, mielestäni vähän parempi pallollisen puolustaja Stroud. Hyppyyttää Ahvenjärveä, hyökkää Koria kohti. Ahdasta on oma levypallo talteen ja siitä 2 pistettä. Vaatimattomat 99, ei edes 100 pinnaa tähän ensimmäiseen puolikkaaseen. Kouvolassa tulee rokki soimaan tällä kaudella ja molemmissa päissä. Lähdetään tauon viattoon, sellainen 20 minuuttia meillä tässä hyvää. Mennään valmentajan haastatteluihin tuossa tauolla siinä vaiheessa, kun noin 6 minuuttia on jäljellä. Eli tuttuun tapaan jo viime kaudelta noin 6 minuuttia. Bobby Planutis nostettakoon myös esiin. Minun suuhun jäi huono maku Planutisin Lahden reissulta silloin, mutta tänään mies on ollut kyllä paikallaan. On tehnyt 12 pistettä hyvillä prosenteilla ja napannut muutamat riistot ja blokkia ja pakkipäässä. Okei, jonkun ajon hävisi ihan satanolla ihan ottelun alussa, mutta sen jälkeen on kyllä myös pakkipäässä pitänyt lukon salvassa. Hyvä Bobby. Korihalta Sarcevic, Tahvanainen, Planutis, Aalto ja Jackson. Ja Kouvolta tätä tuttua paikkaa taas tarjolla Sarcevic paikan keskelle. Ei onnistu viimeistelyssä, Rasmus Lindberg levy palloon ja Bojanin kädestä pallo ylipääty rajan. Kou-viisikkona Brandon Stroud, Roger McFarlane, Rasmus Lindberg, Tuukka Härsilä ja Teemu Kristeri. Kristeri. Peli käännetään Härsilän puolelle. Kristeri. Nyt olisi jo heitossa paikkaa. Kristeri vielä askel eteenpäin ja sen jälkeen palloa Kaarelle, josta Tuukka Härsilä pistää sitä radalle ja Härsilä jatkaa vahvoja otteita. 17 pinnaa tänään. Siinä on pakko olla yllätys. Jos joku tilasto niillä on Lapualta tai mistä tahansa muualta päin Suomea on linjoilla, niin kaivakaa Härsilän entinen pisteennätys. Tahvanainen 3. rautaan. Ja Sarcevic voittaa levypallon nyt pidempään Stroudia vastaan. Sarcevic edelleen. Sisällä Aalto hakee asemaa. Bojan leipoo. 3 sekuntia kellossa. Vielä Tahvanainen mukaan. Tahvanaisen flotteri ei. Ja McFarlane levypalloon. Stroud. Kulmassa Kristeri pyytää palloa. Siinä käy Jackson jo käsineen välissä, mutta onni suosii kotijoukkuetta tällä kertaa. Putin saa uusia ja Kristeri viimeistelee 2 pistettä. Sarcevic. Pallo Jacksonille. Sarcevic. Kouvolta saa vauhtia pois. Tahvanainen hyökkää McFarlanea vastaan, mutta ei nyt kulje Villellä, ei mene loppuun asti mitenkään. Aalto katselee Tovan suuntaan. Vanha taistelija pari divari ajoilta silloin, kun Mikael Aalto Turun Namikassa väänsi aikoinaan, niin silloin Arsene Tova Hesan Namikassa on vastapuolella ollut. Sentterin paikkaa molemmat. Rautaliigassakin aikoinaan väänsivät Kristeri sisään ja ulos. McFarlane, kellos vielä 8, Kristeri 3. Rautaa vain. Kristeri tänään 5 heittoa kaaren takaa vailla onnistumista, sisällä Aalto aivan vapaana. Siinä Kouvola merkkaus pettää pahimman kerran ja Jackson tarjoilee päivän 6. korin johtaneen syöttönsä. Niin siellä Rasmus Lindberg ja Teemu Kristeri tosiaan 0/5 kolkit ja sitä volyymiä riittävästi, osumaa aivan liian vähän ja Bojan Sarcevic purjehtii jälleen nopeaan loppuun saakka. Kouvola ottaa tässä kohtaa aika lisän. Kouvola 5, Korihait 4 siinä avauspisteet. Tai 30 avauksen pisteet toistaiseksi. Ja oletan, että siellä päävalmentaja Kari Kurronen oli vähän tyytymätön ehkäpä enemmän siihen hyökkäämiseen, joka noita tuo viimeisimmänkin nopean huono hyökkääminen avasi. Niin voisin kuvitella, että sinne puolelle jotain järkeä Kurronen haluaa. Kurronenhan on siis pitkän pätkän Kouvolassa tehnyt kaikenikäisten junioreiden kanssa ja oli tuossa Kori Kouvolan kehitysjoukkueessa ja sitä ennen näissä A-poikien mestareissa se primus motor.
Paljon puhutaan Kouvolan pelaajakehityksessä Jyri Lehtosesta ja siitä kyvystä, niin eikä aiheetta, mutta Kari Kurronen ja Antti Hurri siinä taustalla. Ja myöskin Juuso Mäenpää ovat tätä projektia vetäneet, josta on sitten useampikin korisliigaseura saanut hedelmää korjata. Jos miettii jo ihan viime kaudestakin, miten Topias Jokela ja Erik Muhonen, Jesper Granlund vastuuta Kouvolassa saivat, niin no, ainakin voisin kuvitella, että kauhean monelle ei tule sellainen ajatus mieleen, että kylläpäs nuo 3 olivat huonompia kuin aikaisemmassa vaiheessa uraansa. Kyllä täällä pelaajat kehittyy. Stroud. Planutis torjunnassa. No niin, ensin Planutis kierretään vähän helponlaisesti, mutta sen jälkeen Bobby hoitaa homman loppuun ja toisessa päässä lisää Bobia taululle. Stroud haastaa Planutisia. Jälleen riittävä häirintä Planutisilta. Tämä kori kuitenkin hyväksytään. Se on siinä vaiheessa rikollista korin suojelua siinä, tai osuiko siinä nyt sitten korilevyy vai mitenkä nyt olikaan. Tämä oli vielä puhdas tämä. Peli on käynnissä ja Sarcevic puolessa kentässä. Tahvanainen. Vaisu alku 30. Sarcevic ajaa sisään. Kaaralta Tahvanainen mukaan. Ville Tahvanainen 3 ilmaan. Ja nyt osuu! Tuleehan se kun vähän potkii. Viime kausi Portugalissa Ville Tahvanaiselle ja nyt lokakuun loppuun ulottuvalla sopimuksella. Aalto vähän helposti pituelleen. Härsilä 3 ja on päivän 6. 3 pisteen onnistuminen Tuukka Härsilälle. On aika villiä. Ai että. Jäi jo mieleen silloin 4 vai mitä, jotain 4 vuotta takaperin, kun Härsilä pelasi Kobrien paidassa puolivälierä-sarjassa Helsinki Seagalsia vastaan. Ja silloin 16 vai 15 ikäisenä räkänokkana oli niin sanotusti kova hustlaamaa kentällä, että virheitä tuli ja hyökkäävirheitä tuli vastustajalle ja vähän verta valui jossain vaiheessa poskesta ja kyynärpäästä ja sitä niin kuin kaikkea tapahtui, mutta tämä 3 pisteen heittäminen on totisesti tehnyt vaikutuksen, kun Ville Tahvanainen tekee vaikutuksen tällä vahvalla viimeistelyllään. Mutta sitten riistoa Stroudilta ja lähellä käykin, vaan ei lähellä riitä. Stroud surffaa lopulta loppuun asti. Siinä tuntuu, että aivan mennään veitsen terällä taiteille, mutta pallo pysyy hallussa ja mies on lopulta korin teossa. Aika keskellä Aalto miettii, että voisiko sinne saada välinettä. Tahvanainen. Ja nyt alkaa kulkea. 3 vai 4 perättäistä heittoa löytänyt sisään, kun 3 missillä Villen 30 alkoi. Stroud vasta Sarcevic. Stroud haastaa. Planutis hyvät avut pallokiertoon kaarelle. Ohi Jacksonin kulmasta McFarlane. Kellossa 8 sekuntia aikaa. Stroud. Planutis puolustaa. Haastettu heitto Stroudilta ja kierroon meneekin. Irtopallo tallella, tarjolla. Sen nappaa Eenen oma 3. Löytää sukkaan. Ero kaventuu 11. Jackson. Tahvanainen. Korin alla Aalto hakee asemaa, mutta tekee sen vapaata kättä liiaksi käyttäen. Jäämaan pilli vislaa. Stroud edelleen tontissa. Härsilä näytti jo minuutti sitten, että vaihtoa kiitos ja nyt penkki Härsilää kutsuu. Kristeri hänen tilalleen. Myös Korihait vaihtaa Mikael Laihonen Aallon tilalle. 3 virheellä Tuukka Härsilä, 3 myös Mikael Aalto. On meillä aikamoinen pallopeli tässä varmaan. On ollut käsillä ja voipi olla, että viimeinenkin 15 minuuttia pitää aika lailla jakkaran etuosassa istumassa. Ensimmäistä kertaa nyt Topias Rootegård kentällä 30 ja Rootegård loppuun asti mahdollisuus 3 pisteen suoritukseen. Virheessä Planutis. Kun jenkki, olikohan nyt Colin etunimeltään Holloway, Kouvoista lähtöpassit sai, niin jo seuraavana päivänä vai 2 päivää sen jälkeen oli Topias Rootegård maassa. Oli siis jo penkillä, kun Kouvos viimeistä harjoitusmatsiaan tuolta vastaan pelasi ja nyt on sen jälkeen pari viikkoa saanut joukkueen kerran treenata ja
ihan suoraan sanottuna itse en odottanut kovin suuria Norjasta nopeasti löytyvältä isolta mieheltä. Toki Norjasta se Sjölund pari vuotta sitten Karhussa oli ihan laatupeluri, mutta pikkasen kun löydettiin nopeasti Norjasta joku... Oho, Jackson 3. Niin jos pikaisesti löytää Norjasta jotain, niin odotusarvo ei meikäläiselle ole ihan korkeimmassa päässä. Stroud, 3 miehen muuri tiellä, Röttegård kulmaan, McFarlane aivan vapaana. Ja nyt osuu Kouvola aika lailla kaikki. Ero kaventuu 8. Jackson, Sarcevic. Kristeri puolustaa, Laihonen käy tekemässä pientä screeniä. Jackson, oi mikä hieno passi ollaan yli. Ville Tahvanainen on kulkenut, mutta nyt jää kyllä selvästi lyhyeksi. Vanuuttis tappelee loppuun asti. Pallo talteen, mutta astuu sinne vielä viivan päälle. Ei lähde ihan selkärangasta tarjoamaan heti kun pallon saa, niin sitä johonkin, vaan katselee vähän aikaa missä vapaa mies on ja tarjoaa palloa Bojanille, mutta siinä aikana painovoima on vienyt miehen jo väärälle puolelle viivaa. Tässä vaiheessa muuten Kouot aika lisä. Tuntuu, että kentällä on tapahtunut aivan pirun paljon asioita ilman, että kello on kulkenut juuri mihinkään. Että nopeaa luvattiin ja sitä on kyllä saatu. 30 hahmoja. Ville Tahvanainen nyt ensimmäisenä tulee mieleen, kun siinä peräkkäin tekikö ne 7 vai oliko peräti 9 pistettä. Kouvojen päästä Härsilälle ne muutamat onnistuneet kolmoset tietysti nostavat miehen osaketta. Stroudkin tehnyt 5 pinnaa tähän 30. Bojanilla 8 pinnaa, 5 levyriä, 5 syöttöä, joten kyllä siitä jonkinlainen triplatuplan mahdollisuus edelleen kelluu ilmassa. Jalen Jackson on aika lailla ollut Jalen Jackson tänään, eli ei ihan kauhean paljon ääntä itsestään, mutta pinnoja on ilmestynyt tilille 8 ja koriin johtaneita syöttöjä peräti 7 kappaletta. Muutenkin tuo 21 koriin johtanutta syöttöä, mikä ukilaisilla sarakkeessa seisoo, on kyllä aika vakuuttava. Hurja määrä. Röttegård, Stroud, McFarlane, En ja Kristeri. Hyökkäävä joukkueen viisikko. Röttegård 3. Selvästi kierroon levypallo Jalen Jackson. Tahvanainen. Kulmaan Planuuttisille, hyvät kädet Röttegårdilla. Nopea katkeaa siihen, sen jälkeen Röttegård vähän pelaa aikaa. Varoitetaan siellä vissiin ajan peluusta. Stroud siellä siirtää miehen korin alle sinne omaan asemaan ja myös Kurrosen ääni, joka julistaa Tobias, Tobias! Ohjaa miestä oikeaan suuntaan. Jalen Jackson. Mutta tiukilla pitää Kouvo puolustus ja siinä Jalen Jacksonille tulee viiva vastaan. Tahvanainen, Herrala, Vanuuttis, Laihonen ja Jackson viisikkona vierasjoukkueella. Kotijoukkueelta En vaihtoon ja myös McFarlane vaihtoon. Kentälle Härsilä ja Lindberg. Tuukka Härsilä 6-8 kolmosesta sisään. Stroud pistetään Planuuttisin toimesta tonttiin. 3. joukkueen virhe. Kouvoilla ei vielä virheitä. Äskeinen aikalisä muuten oli Kouvojen. Ja se oli toinen numeroltaan, joten viimeiselle 14 minuutille Kurrosella vain 1 aikalisä käytettävänä. Kristeri. Herralla pitää pihdeissä. Stroud hyökkää. Kulmassa vapaa mies. Se on Rasmus Lindberg. Joko. No nyt! 6. kerta toden sanoo. Kouvo tarvii näitä. Lindberg ja Kristeri yhteensä 11 heittoa. Niistä nyt 1 sisään. Siis kaaren sisään ulkopuolelta. Ero 5 pinnaa. Jalen Jackson. No Anskarilla on muuten tunnelmaa. Laihonen. Tahvanainen tietysti, se hakee Laihosta sisältä, Stroud katkoo, Stroud mukana Röttegård, palloa hänelle, Röttegård hakee donkkia, Jalen Jackson siitä katselee Jannidisin suuntaan, että pallossa oli, mutta Nikolaus Jannidisin näyttö on selvä, käpälään tuli. Mutta tämä on sitä Kouvo-peliä. Pallon riisto ja sitten mennään aika kovaa.
Ville Tahvanainen vaihtoon. Ryan Karaki hänen tilalleen kentälle. Ensimmäinen varmasti sisään. Molemmat pussiin. Ero 3. Kolmas pisti mennyt Kouvoille toistaiseksi 26-16. Jayden Jackson puolestaan menee koria kohti. Hyvä puolustus Lindbergiltä. Rasmus Lindbergille annetaan plusmerkki. Papukaija-merkki on meinaan erittäin hyvin puolustanut tänään Teemu Kristeri kolmoseen. Häntä rikkoo Planutis. Ja 3 vaparia Kouvoille luvassa. Sauva pistää jopa pelitasoihin. Bobby Planutisille 3. henkilökohtainen virhe. Jayden Jackson huiliin. Sarcevic viisikkoon. Ensimmäinen ohi. Korihalla joukkuevirheet täynnä. Aallolla ja Planuuttisilla 3 omalla tilillään. Kouvoilla ei vielä joukkuevirheitä 30. Härsilän tilillä 3 kipaletta. Kristeri osuu 2-3. 3 minuuttia. 3 minuuttia 30 jäljellä. Herrala pitää Härsilää ahtaalla. Karakille. Karaki vastaa Lindberg, sisältä Laihonen ja Stroud taitaa roikkua siinä pusakassa. Hyvissä asemissa on siellä Jannidis. Näkee tilanteen läheltä. Ero 1 piste. Päättyraja Herralla. Bojan, kulma 3. Eetu Rautan, oma levypallo talteen, sitten mennään. Sarcevic löytää sieltä vielä Karaki. Karaki ei noidu tuon tämä kori tällä hetkellä. Karaki, häntä rikkoo siellä Röttegård ja vaparille mennään. Sen jälkeen tunteet vähän kuumenevat, 2 kasia vastakkain ja Sarcevic käy vielä Röttegårdin kanssa hieromassa pohjoismaista yhteistyötä. Pohjoismais-bosnialaista. Ollaan saatu kaikkia kyllä tähän peliin. On vähän tunteet kuohunut, on jossain vaiheessa ollut toinen porukka aivan purjeessa ja välillä toinen. Siellä joku Planuttisin blogit tietysti jäi mieleen, mutta joku ihan levoton donkki. Mikael Aalto tai kuka ikinä saa suorittaa. Röttegård otetaan penkille vähän viilentymään ja Roger McFarlane kentän puolella. Ryan Karaki. 7 pinnaa, 5 levyriä, 3 syöttöä hänen saldonsa toistaiseksi. Stroud. Kristeri leikkaukseen, vähän tulee syöttö eteen ja Bojan sitä paitsi hyvin myös puolustamassa. Onko Bojanin kädestä? Kyllä on. Jäämaa näkee tilanteen läheltä. Heitto kelloa, haluaa Arsenetova vielä korjattavan. Sekunti sinne lisää. Nyt on maailman asiat järjestyksessä. Pallo McFarlaneille. Herralla puolustaa hyvin. Sarcevic haistaa siinä riistomahdollisuuden, mutta Kouvoilla pallo pysyy tallessa. McFarlane. Hyvin pitää korihaiset ikään kuin pelialueen ulkopuolella Kouvoja pitkään, mutta sen jälkeen McFarlane aikamoinen
Kierro banaani oli tämä. Sarcevic. Ero 3. Goraki. Stroud ei nosta kättään. No tällä kertaa riittää pelkkä presence. Virheessä Klipperi. Roikkuu siinä kädessä. No keilaukset meneillään. Rottekord takaisin askiin. Stroud huilille. Sisäänheitto Planuutisin käsiin. Goraki. Sarcevic näyttää vähän tyytymättömälle kulmassa. Toisessa kulmassa Herralla näyttää ihan normaalille, ei kummempaa ilmettä, mutta hänen syöttönsä suoraan puolustajan jalasta päätyy asti. Tai päätyy rajan yli. Goraki, kellossa vielä 4 sekuntia. Härsillä puolustaa Goraki. Vaikea haastettu heitto etu rautaan. Rottekord levypallo. Lindberg, Rister. Risteri vastaa Planuutis. Pallo Härsilälle. Härsille McFarlaneille. 10 sekuntia heittokellossa. McFarlane vähän jo haisee askeleet, mutta ei haise riittävästi. McFarlane 2 pinnaa. Ero 1. Yksi virhe on vielä Kouvola käyttää. Sarcevic. Laihonen asettaa screenin. Goraki. McFarlane käyttää sen tarjolla olevan virheen. Virhe oli McFarlanein 3. 3 virheellä Kouvoista nyt Härsilä, Stroud ja McFarlane. Stroud otetaan kentälle. Lindberg ja Härsilä vaihtopenkille. Een toisena sisään tulleena. Sarcevic. Kellossa 10. Herrala hyökkää sisään. Herrala floatteri. Ei. Stroud tippaa levypallon, mutta sen hakee Herrala. Sarcevic. Laihonen screenaa. Sarcevic paikan keskelle. Kaarelta mukaan Goraki. Tämän 3. pitkältä näyttää ja sille myös maistuu. Stroud hyvin ottaa Herrala nopeaa pois. Aivan oikeassa paikassa. Mutta Stroud ei häntä kiinnosta. Hän vaan surppaa loppuun asti. Brandon Stroud. 2-1 pinnaa tänään. Sarcevic. Herrala kulmassa. Goraki vapaana. Joko no nyt! Korihait takaisin johtoon. Ryan Gorakin 3. Mitä on mies viljellyt? Taisi olla ensimmäinen onnistuminen nyt kaaren takaa. Ei niitä 3 enempää ollut. Kellossa 10. Tämä on viimeinen heitto. Virheet täynnä. McFarlane. Ahdasta on. Ei. Ja pallo Gorakin käsiin. Saako vielä Hail Maryn aikaan? No. Lasketaan mieluummin syötöksi kuin heittoyritykseksi. 30 minuuttia takana. Tämä 10. Se oli pelkkää koulua. Lopulta 32 pinnaa iskee Kouot taululle. Korihait jää 21, mutta perinne. Sitä löytyy Kouvolasta. Sitä löytyy tietysti myös Uudesta Kaupungista ja on aina hienoja hetkiä. Pientä tilastopoimintaa sieltä 3.10. Kouvat alkoi taas osumaan kaaren takaa. Nyt 5 kolkkia 9 sisään. Levypallo tukille. Tuossa 3.10 menivät 10-8 ja peräti 5 hyökkäyslevypalloa Korihait nappasi. Mutta tilastoa lisää myöhemmin. Stroudia lisää. Nyt Stroud kulmaan. McFarlane. Hyvin onnistuu siinä vaihtoaallon ja Sarcevicin välillä ja riittävä häirintä. McFarlanein hyppyheittoa vastaan. Jackson Herralalle, sisällä Aalto. Planuutis hakee sieltä Aaltoa sisältä, mutta hyvin ponnistaa McFarlane siellä. Härsilä. Jalen Jackson ei anna ylimääräistä tilaa. Een. Pallo Röttegårdille. Röttegårdin 3. Rautaa vain. Härsilä menossa levypallolle, mutta Jackson sulkee hyvin pois. Nyt on paljon tuttua Korihailla kentällä. Viime kauden haita, tai parinkin viime kauden haita. Siellä Aalto, Sarcevic, Jackson ja Herrala. Härsilä nappaa torjunnan.
Härsilästä pallo yli. Bobby Blandutti sainut uusi hai. Jotenkin kuvittelin, että tässä Ivan Ivanovic lähtee sillä ajatuksella, että laitetaanpa sellainen viisikko, joka toisensa tietää koko lailla hyvin. Ja tietysti niin se, että nämä ovat varsin hyviä pelaajia siinä. Jackson antaa Patrick Ainille pienen tuuppauksen pallottomassa tilanteessa. Siitä vähän keskustellaan. Katsotaan saadaanko hidastuksena vielä. Tekninen virhe siitä Jalen Jacksonille siis tuomitaan. Ja tuossa olisi vielä näkynyt Bojanilla paljon asiaa muuten jäämällä edelleenkin. Jackson käy siellä kapteenin ottamassa syrjään 2 kokenutta konnaa. Silmä palaa jälleen. Harkkakausi Uudessa Kaupungissa meni vähän, jos ei nyt hälläväliä asenteella, niin ainakin sellaisella pintakaasulla. Käyvä käsijarru päällä, mutta nyt kun pelataan taas sarjapisteestä, niin ollaan tosissaan. Einin Patrickia jonkun verran hymyilytti sen jälkeen, kun se mökki sieltä vihellettiin Jacksonille. Sama parivaljakko siellä vartioon tai toistensa kimpussa. Ja päätykatsomon kanssa pieni keskustelu Bojanilla meneillään. No niin, joko jos koripallo. Bojan antaa päätyrajaa. Korinalta löytyy Jackson. Jackson vastaan Ein. Ein haastaa hyvin ja vie pidemmän korren. Stroud levypalloon. Stroud työntää ja riistossa melkein Jackson melkein. Ei tällä kertaa tuota lohtua, kun McFarlane pääsee pommittamaan vapaasti kulmasta. Menee kuitenkin pitkäksi ja levypallo aallolle. Sarcevic. Aalto slippaa koria kohti ja Tobias Röttegård joutuu tarraamaan Mikaelista kiinni. No siinähän se aika hyvin kameralle vangitaan ja kyllähän Aalto hyvää työtä tekee myös sen kanssa, että pitää huolen, että se näkyy se käsi olevan kiinni siellä. Bojan ja päätyraja jälleen. Aalto. Röttegård läppäisee parikin kertaa pallon kädestä Aalto ahtaalla. Ja Aalto pakotetaan menetykseen. Tobias Röttegård ja Tuukka Härsilä pistävät Aallon ahtaalle. Ei sitä riistoa kirjata, mutta pakotetun menetyksen voisi laittaa ylimääräiseen sarakkeeseen. Stroud, Röttegård, Härsilä ja McFarlane viisikkona. McFarlane heikolla puolella. Röttegård, 3. Eturauta. Härsilä tippaa levypalloa, mutta Jackson vahvempi tilanteessa. Sarcevic. Saman tien on pallolla painetta. Sarcevic leipoo. Aalto asettaa screenin todella korkealle. Se vaihdetaan nyt Korinalla Aalto vastaan Ein. Herrela katselee sisään. Herrela katselee edelleen sisään, mutta ei löydy vapaata. Jackson, kello menossa umpeen. Jackson ei huomaa ajoissa. Tämä lähtee mielestäni myöhässä. Oli miten oli, ei tulosta. Ouluilla homma rokkaa tällä hetkellä. Jackson hakee, tippailee vaan palloa siellä jalkojen tasolla ja kukaan ei huuda ainakaan riittävän kovaa siellä, että kello on menossa umpeen. Ja sitten lopulta tuollainen lopputuleminen. Okei, Stroudin 3. takaa. Rautaa, Röttegård levypalloon. Ja Jackson käy takataskulla. Sitten mennään. Jackson ja Stroud vastakkain. Oi mitä karkkia tarjoilee sieltä selän takaa Jalen Jackson ja Aalto pääsee viimeistelemään. McFarlane kulmasta Härsilä. Hän on osunut tänään, mutta nyt sillä ei ole väliä. Bojan Sarcevic kalastaa hyökkääjän virheen. Kyllä se kokemus on valttia kyllä tässä monessa kohtaa. Ensin toisessa päässä Jalen Jackson ei lähde hyppykilpailuun Stroudin kanssa. Sen jälkeen Bojan tunnistaa koko ajan, että okei, siellä on aika kuuma heittäjä kulmassa. Mutta laitetaan raato tielle ja otetaan kontakti vastaan ja siitä hyökkääjän virhe.
jonkin verran siellä. Pieni pala Bojania vielä kentän pinnassa, otetaan se sieltä pois. Lanutis, Sarcevic, Herrala, Laihonen, Jackson. Siinä ukilaisten viisikko ja johto 3 pistettä. Uudella enää yksi aikana se jäljellä. Korihalla kaikki 3. Jackson. Hyökkää Kristeriä vastaan. Jacksonin 3. Hyvä haasto Kristeriltä, kunnes virhe. 3 vapaa heittoa Jalen Jackson. Kaikessa hiljaisuudessa Jackson. 8 pinnaa, 5 levyriä, 8 syöttöä, 3 riistoa. Aika lailla sellainen Jalen Jackson. Sanakirjasta löytyy siis tuollainen tilastori. Ensimmäinen vapari löytää pelkän raudan. Toinen sisään. Ero 5, 2-3 osuu. Limperi, McFarlane, Stroud, Kristeri ja Härsilä Kouvo viisikkona. Limperi, Stroud, hyvin tulee Herralla puolustamaan, pitää Stroudin ahtaalla. Stroud hyökkää, alastaa virheen Herralalle. Aina siinä vähän kimpaantua jo. Virhe ja päätyreiltä jatketaan, mutta oli loistava puolustus Joni Herralta jälleen aivan lähelle kuluttamaan pallollista pelaajaa, joka on tänään hurjilla minuuteilla. Pelaa tilanteen loppuun. Se virhe vihellettiin siis jo aikaisemmin, mutta vielä torjuntaan, ettei mitään N1 soopaa sieltä päästä tulemaan. McFarlane. Kellossa 10. Laihonen kestää hyvin kyydissä. Kaarelta Härsilä mukaan. Takarauta tällä kertaa. Limperi nousee korkeimmalle. Ja Bojan Sarcevic joutuu sinne vähän roikkumaan korkeammassa Limperissä. Päätyrajaa avaa Kristeri. McFarlane. Hyökkää ja hyvin pysyy Laihonen edessä, nappaa blokin. Ja McFarlane edelleen koittaa ja 3 kertaa mies poistetaan. Nyt alkaa varmaan riittää. Sitten Jalen Jackson, päivän 4. riisto. Ja sieltä 2 pinnaa Jalen Jackson. On meidän hurjaa touhua. Jackson 4. vai 5. riisto tähän päivään. Nyt ilmeisesti pelikello. Siinä meillä pienenä ongelmana ja tunteet jälleen vähän kuohuvat. Korihait nousi 7 pisteen johtoon. Härsilä vaihtoon. McFarlane, Röttegård, Stroud, Limper, Kristeri. Jalen Jackson avasi viime kauden Kouvolassa, mutta homma ei oikein raiteille löytänyt ja loppukausi meni sitten lopulta Korihaissa. Silloin se oli 4. kausi ja nyt jo 5. kausi. Heille annetaan kohta Uudenkaupungin passi. Röttegårdilla on vapaa passi heittää. Ja tässä taistelee Rasmus Limperi. Pallo Jalen Jacksonin kautta yli sivuraja ja Kouvo jatkaa. Limper tänään 20 minuuttia ja vaikka pistesarakkeessa ei kovin kummoisia ole, niin on kyllä pakkipäässä huomattavasti parantanut viime kaudesta ja kyllä joka pallosta taistelee loppuun asti. Kristeri, Röttegård. Pallo Stroudille, vastassa Planutis. Helposti ohi Planutisin menee Stroud, sen jälkeen McFarlane, kantapäät viivan päällä. Härsilä takaisin kentälle McFarlane huiliin. Käytännössä 7 pelaajan rotaatiolla on Kouvot mennyt. Joel Toikka 4 minuuttia pelannut toistaiseksi ja nekin kaikki minuutit ensimmäisellä puolikkaalla. Patrick Een välillä 4 minuuttia käynyt tarjoamassa 6. miehenä, 7. miehenä. Jackson
katselee Laihosen suuntaan. Sieltä se Laihonen löytyykin ja Laihonen 2 pistettä. Ero 9. Jäljellä 6 minuuttia. Stroud haastaa Tahvanaista ja Jalen Jackson jälleen riistossa. On se konna! On se konna! Tahvanainen. Jackson. Leikittelee siinä rookie Stroudin kanssa ja lopulta Brandon Stroud virheessä. Vanha ketku hakee riistoja ja sen jälkeen vie nuoria poikia kouluun. On ilo katsoa. Tahvanainen. Härsilä puolustaa. Tahvanainen edelleen kuljettaa, mutta nyt pysyy Härsilä hyvin kyydissä. Irtopallo maassa, Röttegaard sen sieltä lopulta poimii. Kyllä on vauhti tässä pelin edetessä Kouvolta vähän tipahtanut. Ja sen jälkeen Jalen Jackson riistossa nyt tämä syöttö kuitenkin. Ja epäurheilijamainen virhe Brandon Stroud. Ja hänen pelinsä päättyy tähän. Kai se oli 5. Kai se, pakkohan sen oli ollut. Otetaan vielä kerran hidastuksen. Stroudilta pallo karkaa kädestä ja siinä aivan kuvan lopussa näkyy tai ei näy, että siinä selvästi jonkinlainen tarraaminen on Jacksonin jalkaan. Ja aika lailla hei, nyt kun puhutaan jonkunlaisesta pelin kääntöpisteestä, Jalen Jackson on ollut aika hissukseen koko päivän siellä kentällä. Tai ilman suurempaa meteliä ja nyt sitten ihan noin 3 minuutin aikaan niin 3 riistoa ja pari virhettä haettu kaverille. Kaverin oikeastaan, voiko sanoa, paras pelaaja, kai varmaan voi sanoa, että Stroudille hankki siitä sen 2 virhettä. Ensin kun pallollisena oli tuolla etukentällä ja ikään kuin laittoi Stroudin kalastamaan riistoa ja siitä se 4. virhe ja nyt kun Stroudilta pallo karkaa, niin tuo EU sitten 5. Brandon Stroudin virheeksi. Let's go guys, let's go. On kummallinen peli. Koulujen ensimmäinen kymppi 28 pistettä ja 30 32 pistettä. Siinä missä toisella kympillä Kouot 15 pinnaa ja nyt 4. kympin aikana kotijoukkue on tehnyt 1 pisteen. 1 pisteen 5 minuuttiin. Roller coaster. Se on Lontoota ja tarkoittaa huipuusta laitettu. Molemmat sisään. Ero 2-numeroiseksi. Sen jälkeen Jalen Jackson vaihtopenkille. Taputan itse hänelle hieman täällä selostusparvella. Oli nimittäin sen verran hienot minuutit vanhalta Konnalta. Sanotaan kokeneelta Konnalta. Kuolta Röttegaard huiliin kentälle. Tahvanainen. Pallo Planutisille. Tahvanainen jälleen. Kouvo käsi ei ole välissä, mutta pallo pysyy korihailla. Tahvanainen. Rautaa vain. Ja levypallo hakee Goraki. Laihonen. Eli käännetään. Planutis. Herrala ottaa 3. No niin, Joni Herrala ja erittäin iso 3 tähän väliin. Ero 14. Se sattuu Kouvoihin, koska se on vielä hyökkäyslevypallosta napattu. Kolkki Härsilä. Nyt alkaa olla jo vähän sellaista opportunistin vikaa. Tai ei ehkä ihan paras. Härsilä kun on hyvästä rytmistä päässyt heittämään, niin ne on menneet. Nyt ei tullut ihan heittoasentoon tämä syöttö suoraan ja silti lähdettiin hakemaan. Nyt Laihonen hakee Gorakia korin alta. Goraki katselee Janilsin suuntaan, että ei osunut Kouvo käsiin, mutta tämä taisi olla enemmän sellainen muodollinen vetoomus. In vaihtoon Röttegaard kentällä.
Röttegård. Herrala tulee tielle ja Röttegård on yllättänyt erittäin positiivisesti meikäläisen. Herrala. Algorakille. Korihailla ei ole mikään kiire heittää. Kello tekee töitä kotijoukkueen ja vierasjoukkueen hyväksi. Kenttä halki Planutis. Ja Bobby Planutis 3 pussiin. 4-10 Korihait on saanut parempia heittopaikkoja, on pistänyt niitä hyvin sisäänkin. No, Röttegårdin Topias Vuonomaasta on myös pistänyt heittoja ihan kivasti sisään. Hänen päivänsä oli taitaa olla jo 15. Se oli toki vasta toinen onnistunut polkkia, aika paljon mies on kuulaa radalle pistänyt. Tahvanainen. Planutis. Tahvanainen. Hyökkää peinttiin. Tielle tulee Röttegård, irtopallossa Goraki ja sen jälkeen Röttegård. Vieläkö Kouvolta yksi vaihde löytyisi? Ero 12. Kristeri Planutis pysäyttää. Leikkauksesta löytyy Lindberg ja Lindberg viimeistelee. Kristeri Lindberg tuo kaventaa ero 10 ja tässä vaiheessa aika lisää Korihait. Kellossa meillä 3.19, joten kaikki 3 aika lisää kun Ivan Ivanovicilla on taskussaan, niin tämä on hyvä paikka se ensimmäinen niistä käyttää, koska tuolle viimeiselle 2 minuutillehan ei saa mukaan kuin 2 aika lisää. Niitä ei myöhemmin voi pelin jälkeen vaihtaa rahaksi liitolla, jos niitä jää käyttämättä. Tietyllä tapaa kuitenkin kuvittelen, että tässä mahdollisesti on Ivanovicilla ollut myös se ajatus, että kun Kouvat kapeammalla rotaatiolla on pelannut, niin jos tässä pidetään kaasupohjassa tai peli ainakin pyörimässä mahdollisimman pitkään, niin kenties kotijoukkue väsyisi tai en tiedä. Onhan Ivan ajatella jotain aivan muuta. Ero 10 ja reilu 3 jäljellä, joten parempi olla vielä julistamatta yhtään mitään. Laihonen, Goraki, Planutis, Tahvanainen ja Herrala Korihaiden viisikkona. Kyllähän tämä aika lailla Korihaiden laajuudesta kertoo, kun tavallaan nyt pelataan niitä viimeisiä hetkiä, kun kotijoukkue voi tappeluun mukaan tulla ja siellä Sarcevic ja Aalto istuvat penkillä. Kouvat lähtee träppäämään. Tahvanainen Planutisille. Planutis pääsee tuomaan yli. Goraki. Tahvanainen vastassa on McFarland. Tahvanainen sisään Laihoselle. Laihonen saa kopin hyvissä asemissa ja nostaa pallopussiin. Kouvat ei saa apuja lähetettyä mistään. Okei, Röttegård. Se oli jo aika villi. Ihan kaikki ei sentään sisään löydä. Tahvanainen hyökkää virhe Laihoselle. Hän siinä laittaa Härsilää syrjään. Luvattomin keinoin. Röttegård, Lindberg, McFarlane, Härsilä ja Kristeri. Kristeri ei tulosta, mutta vaparille mennään. Herralla vähän ihmeessään aika hyvän puolustuksen. Joni siinä teki, mutta Villi kuitenkin vislaa. Kouvoille ideaalitilanne, kello ei käy ja eroa voi kaventaa. Samaan aikaan, jos hyökkääminen on tällaista, että lähdetään sieltä laidasta yksin puskemaan ykyä ja tarjotaan jotain huukkia Herralan käden yli, niin ei sekään nyt ihan paras mahdollinen tapa hyökätä liene. Ensimmäinen ohi, jälkimmäinen sisään, ero 11. Herrala. Kello käy. Tahvanainen
lähtee hyökkäämään. Garacki kulmassa, Tahvanaisen floatteri on hyvä. Röttegård antaa tilaa, Tahvanainen se käyttää. Ero jälleen 13. Se ei ole siis kaventunut minuutissa mihinkään. Röttegård, ollaan yli Härsilälle. Härsilä hassuttaa siinä ensin Garackiin, sen jälkeen McFarland ei osu. McFarland aika ujosti on osumia kaaren takaa tullut. Ensimmäisellä kympillä osui ensimmäisen, kolmannella kympillä toisen kerran kaaren takaa, muuten pelkkää rautaa. Herrella löytää syötöllä Laihoselle ja Mikael Laihonen päättää. Mikael Laihonen on kiva nähdä Korisliigassa jälleen. 15 pinnaa tänään, levyreitä 4 kappaletta. Ei ole aikalisä tässä kohtaa nähtävästikään. Röttegård sisään, Lindberg. Ja Lindberg osuu. Aikalisän ottaa Ivanovic tässä kohtaa. Ero kuitenkin sitkeästi pysyy siinä 13. Tulevaisuus jatkuu näiden joukkueiden osalta keskiviikkona. Korihailla edessään kotiavaus keskiviikkona kello 18.30. Lapuan Kobrat silloin vierailee Winterissä. Kouot puolestaan jatkaa pelejään keskiviikkona niin ikään. Vie silloin pitkälle, se vie aina Joensuuhun saakka. Korisliigaa huomenna luvassa 2 matsin verran. Salon Vilppaa ja Loimaan Bisonsin välinen paikallinen vääntö. Ja samaan aikaan kello 18 aloittavat Kauhajoen Karhu Basket ja Tampereen Pyrintö oman otatuksensa. Ja sunnuntaina sarja nousija haastaa hallitsevan mestarin kotiparketillaan, kun Lahti Basketball kohtaa Helsinki Seagullsia. Sitten maanantai pidetään Huilia ja tiistaina Tapiolan Honka Salon Vilpas ja keskiviikkona nämä joukkueet siis parketilla. Coach Ivanovic haluaa viedä pallon etukentälle. Kaikki olivat valmiina jo takakentälle menemään, että kelloa varmaan kulutellaan, mutta Ivanovicilla on muut mielessä. Gretzkin taululla 99 Korihaiden pisteinä. Amos Nikula ensimmäistä kertaa pallossa tänään. Tahvanainen ottaa 3. Ei. Laihonen hyppää korkealle. Korkeammalle hyppää Planutis. Ensin sinne Lindberg taisi käydä käsineen välissä. Tahvanainen. Pelaa sisään Laihoselle. Tämä viedä ulos. Planutis katselee, kun Kristeri leijailee ohi. Sen jälkeen vähän jää lyhyeksi. Röttegård. Lindbergille, joka juoksee hyvin kenttään. Garacki rikkoo. Siinä haisi jo ihan näyttävä blokki, mutta Planutis tosiaan on se rikkonut pelaaja. Garacki hoiti homman ihan puhtaasti. Pelin jälkeen kuullaan vielä pelaajapuolta. Olen tässä pyyntöjä lähetellyt eteenpäin herrojen Härsilä ja Tahvanainen saamiseksi luurien ääreen, mutta vielä ei ole vastausta tullut. Lindberg tänään 8 pinnaa. Tehkää siitä 9. Make it 9. Kouot vielä trappia tarjoilee, mutta Tahvanainen ei tästä ylläty. Pallo Garackille. Tahvanainen. McFarland vastassa. Tahvanainen haastaa lyhyempää McFarlandia. Oikealla kädellä työntää pallo pussiin. Lokakuun loppuun siis toistaiseksi voimassa Ville Tahvanaisen sopimus. Tänään ei kolkki oikein ole tippunut, mutta sanotaan, että heitto yleisesti ottaen löysi 3. ja 40
asianmukaisesti sisään. Klimper alkaa myös omaa jyväänsä tässä vaiheessa löytämään hänelle 2 onnistunutta polkkia tänään ja 2 numeroiset pisteet, joten vaikka se laiha loppu tässä kohtaa on, niin kyllähän se kertoo jotain siitä, että kyllä täällä viime kaudella enemmän divarin puolella pelannut Lindbergkin pystyy korisliigatasolle peliään tuomaan jatkuvasti paremmin. Nikula. Kulmaa, josta löytyy Garaki. Ja Garaki osuu myös kolmosensa. Härsilä tuo vielä pallon ylös, mutta otetaanko siellä vielä heittoa? Ei oteta. Härsilä näyttää Garakille, että eiköhän se ollut siinä. Parempi joukkue tulee tämän illan otteluun Uudesta Kaupungista. Se on Kori Hait ja loppulukemat ovat 104-91. Nähtiin todella hurjaa heilahtelua. Käytännössä 7 miehellä pelannut Kouot näytti, että pystyy laittamaan pinnoja taululle, mutta